Mutta saat. Taaksepäin veto. Vinssillä vaan. Tää vinssillä vaan. Antti, pökkää nyt vähän! Ei paljon stokkiin! Ei jää pohjasta kiinni. Kyllä paljostakin. Vittu tuo jäätä vasten pyöri. Ei muuta kuin vinssillä siitä koukkuu.
ihan vaan. On neliveto! No. Ja kato pakki päällä, se ei ota ilman nappia. Ai joo, nämä oli niitä mallia. No nyt tulo! Saa. Ei muuta kuin vinssistä kiinni. Vittu voit saada video. Nyt osta. Orga. Älypaikka. Voidaan pitää askia. Onko oikeastaan pysynyt lankuulla vielä? Oo. Se ei oo liian kapia. Ei. Ei se tekee vaan tuosta tullaan se leikki. Jos ei tästä halua. Tää on tuollahan joku kummi.
tää vittu. Ei, no kyllä kun keulan ilmahan nostaa niin sitten, mutta Joo. vittu kun ei sitä sammakkoa tuonne joo. No myöhäistä Nikon menee. Joo, sitten kun se lähti kellumaan etupään tiestä, nyt ei paljon kannata muuta kuin eteenpäin kaas. Mutta ei saa lyödä lipua laattia. Ihan pumppaamalla. Muuten se jauhaa tuonne. Sitten se pyörähtää ympäri. Ei se vissiin liian syvä ollut. Ei kyllä, mene vaan. Mutta tuu tuolta päin. Pienellä pintakaasulla pumppailua koko ajan. Ei sitä tullut sitten enää. Ei tämä nyt niin kylmää enää ole. On kyllä jännä vittu, että jumalauta sammuko se tuonne. Ei mitään ääntä kuulu. Eikö se tuosta kuivu? Entä mitä sinä rupes huutaa? Otti kylmää se vissiin. No oli jo. Vittu. Sinä huudat, tulla huudaa. Yrkää tulla auttamaan. Äkkiä kuivaa! Siitä nyt urkupohjas vai? Menee! Siitä happia jo! Tosi hidas lukko. Tai sitten mun vetarikin mennä. Kyllä se lähtee vetämään sitten vähän. Mutta kyllä heillä oli niin nurkua nyt pohjassa tuossa, että olisi se pitänyt pyöriä jo. Kyllä sillä Nevallakin rupesi, kun se tarpeeksi on pyöritty, sitten rupesi ottaa. Oh! Rusa. Jäitä! Joo. Kuulosti kyllä häijyltä, mutta jäitä. Tuolla on ainakin jääpala kelluu. Siellä on jäitä vissiin tuli pohjasta. Tuo ei vedä. Ei vedä.
vetää. Hyvää vuoroittelua. Ota Maruka.